Seitsemännen luokan oppikirjan kuudes luku, Suomen autonomia. Väliotsikko, Suomen autonomian aika alkaa. Vielä Suomen sodan ollessa käynnissä, Venäjän keisari Aleksanteri I kutsui koolle Suomen säätyjen edustajat. Maaliskuussa 1809 pidettiin niin sanotut Porvoon valtiopäivät, joille kokoontui reilut 100 Suomen aateliston, papiston, porvariston ja talonpoikien edustajaa. Tässä tilaisuudessa keisari antoi niin sanotun hallitsijan vakuutuksen, jossa hän lupasi säilyttää ennallaan Ruotsin vallan aikaiset lait ja oikeudet. Vastineeksi säädyt vannoivat uskollisuuden valan keisarille. Vaikka Porvoossa keisari ilmoittikin Ruotsin vallan päättyneen Suomessa, Suomea ei liitetty suoraan osaksi Venäjän valtakuntaa. Suomesta muodostettiin suuriruhtinaskunta ja Venäjän keisari toimi muiden tehtäviensä ohessa Suomen suuriruhtinaana. Suomi sai autonomian eli itsehallinnon, eli Suomen säädyt päättivät itse Suomen sisäisistä asioista, tosin keisari sai vapaasti vahvistaa tai hylätä päätökset. Ulkomaan suhteista ja sodista päätti yksin keisari. Suomalaiset virkamiehet jäivät virkoihinsa, mikä samalla tarkoitti myös ruotsin kielen säilymistä Suomen virallisena kielenä. Uusia virkamiehiä olivat kenraalikuvernööri, joka oli keisarin edustaja Suomessa, ja ministerivaltiosihteeri, joka taas oli suomalaisten edustaja Venäjällä Pietarissa. Kenraalikuvernööri oli aina venäläinen ja ministerivaltiosihteeri oli aina suomalainen. Vallanvaihto vahvistettiin Haminan rauhassa 1809. Se sujui sangen kivuttomasti, koska suomalaiset eivät kokeneet suurtakaan muutosta arkielämässään. Syitä sille, että Aleksanteri I antoi Suomelle autonomian, olivat halu pitää Suomi rauhallisena. Koska Aleksanteri I ymmärsi, että sota Napoleonia vastaan oli tulossa, oli tärkeää, että pääkaupunki Pietarin lähialue pysyisi rauhallisena. Lisäksi keisari halusi testata käytännössä Ruotsin vallan aikaista lainsäädäntöä, joka oli uuden aikaisempi kuin Venäjän lainsäädäntö. Väliotsikko. Rajamuutokset. Suurimmat muutokset liittyivät pääkaupunkiin ja rajoihin. Turku oli jo ikimuistoisista ajoista lähtien ollut Suomen hallinnollinen keskus. Venäläisten mielestä se kuitenkin sijaitsi liian lähellä Ruotsia ja liian kaukana Pietarista. Venäläiset pelkäsivät ruotsalaisten yllyttävän suomalaisia kapinaan mahdollisen sodan aikana, olihan Ruotsin uusi kuningas Napoleonin asettama. Ongelmana oli, että Turun lisäksi Suomen alueella ei oikein ollut pääkaupungiksi sopivia kaupunkeja. Lopulta 1812 päätettiin, että Suomen sodassa palannut Helsinki olisi sopiva, saattoihan raunioille rakentaa uuden ja uljaan pääkaupungin. Lisäksi Viaporin linnoitus suojasi Helsinkiä mahdollisilta hyökkäyksiltä. Lapissa siirtyminen uuden hallinnon alle näkyi hyvin selvästi. Uusi Torniojokeen asetettu raja halkaisi aiemmin yhtenäisen suomalaisasutuksen. Vanha hallinnollinen ja kirkollinen yhteys sekä kaupankäynti, naapuruus ja sukuyhteyksistä puhumattakaan vaikeutuivat ja osin katkesivatkin. Esimerkiksi tuohon aikaan tärkeät kirkot, joita maallinenkin hallinto tarvitsi, jäivät Torniojokilaaksossa valtaosaltaan Ruotsin puolelle. Koska talot olivat omistaneet peltoja molemmin puolin rajaa, olivat maanviljelijätkin ongelmissa. Taloudellisesti merkittävä oli myöskin lohen pyyntioikeuksien ja määrien selvittäminen. Lopullisesti raja sulkeutui kuitenkin vasta 1888, johon saakka ihmiset saivat liikkua käytännössä vapaasti rajan yli. Suomen itäraja oli periaatteessa määritelty jo täyssinän rauhassa 1595, mutta vasta 1830 se vahvistettiin ja määriteltiin maastoon myös Lapissa. Suomen ja Norjan välinen raja oli määritelty jo Ruotsin vallan aikaan, mutta käytännössä se määriteltiin vasta autonomian aikaan. Vuonna 1826 tullut Paatsjoen ja Petsamon jako merkitsi suomalaisten ja saamelaisten perinteisten yhteyksien katkeamista Jäämerelle, mikä vaikeutti kauppaa, kalastusta ja poronhoitoa. Vielä laajemmassa mitassa tämä toistui 1852, kun Suomen ja Norjan välinen raja suljettiin.
Tällöin huomattava osa Norjan poromiehistä siirtyi laajempien porolaitumien perässä joko Suomeen tai Ruotsiin. Luvun teksti päättyy. Kuva 1. Keisari Aleksanteri I Porvoon tuomiokirkossa 1809 annettuaan hallitsijan vakuutuksensa. Emmanuel Tellningin maalaus vuodelta 1812. Kuvan lähde Wikipedia. Kuva 2. Autonomisen Suomen hallinto. Kuvan tekijä Jussi Kämäräinen. Kuva 3. Senaatin pieni virkapuku. Virkamiesten tuli pukeutua määrättyihin asuihin samaan tapaan kuin sotilaiden. Virkamiehillä oli oma arvojärjestelmänsä samaan tapaan kuin sotilailla oli sotilasarvonsa. Pieni virkapuku tarkoittaa, että pukua pidettiin töissä. Juhlapuku oli sitten erikseen. Kuvan lähde, Museoviraston kuvakokoelmat, historian kuvakokoelma. HK 19501227/140. Kuva 4. Senaatintalo kuvattuna vuonna 1877. Helsingin senaatintorin ympäröivinen rakennuksineen suunnitteli arkkitehti Karl Engel. Tarkoitus oli uusilla hallintorakennuksilla korostaa suomalaisille uuden emämaan valtaa ja voimaa. Kuvan lähde, Museoviraston kuvakokoelmat, historian kuvakokoelma. HK 19560101/24.2. Kuva 5. Suomi vuodesta 1833. Suurin ero vuoden 1809 rajoihin on, että niin sanottu vanha Suomi, eli jo aiemmin Venäjään kuuluneet Laatokan Karjala ja Karjalan kannas, yhdistettiin muuhun Suomeen. Kartan tekijä Jussi Kämäräinen. Kuudes luku päättyy.